Miinakenttä on etukäteen reimaroitu ja reimarien paikat tarkoin määrätty. Alukset höyryävät muodostelmassa raivausaluetta kohti. Jo ennen varsinaiselle miinakentälle saapumista on tarkoin tähystettävä, ettei yllätyksiä satu ja alus törmää mahdolliseen ajomiinaan. Johtoaluksesta annetaan käsky raivauskaluston laskemisesta mereen. Merkin annolla tiedoitetaan toimenpiteestä naapurialuksille ja samalla saapuu käsky myös aluksen perälle. Oikeanpuoleisen Y-kaluston sivulle ja uimuri lasketaan mereen. Sitä seuraa miinan ankkurivajerin katkova leikkuri ja viimeksi sivuleija. Niin ikään vasemmanpuolinen Y-kalusto lasketaan mereen. Kaluston nimitys johtuu siitä, että se muodostaa sivuleijojen vetovoiman vaikutuksesta Y-kirjaimen. Laivue etenee muodostelmassa, nyt voi tapahtua räjähdys koska tahansa, sillä kalusta saattaa joskus koskettaa miinan sarveen tai antennimiinan antenniin. Lisäksi saattaa miina räjähtää irtauduttuaan ankkuristaan niin sanotun itsetuhoamislaitteen välityksellä. Alukset pitävät yhteyttä keskenään, huuto torvella tiedottaen toisille leikkurien irroittamien miinojen paikan. Miehistö on kaiken varalta pukenut pelastusveihin. Edellä kulkevat alukset ovat miinoja, jotka nousevat pinnalle. Täystyksestä riippuu nyt alukseen ja sen miehistön turvallisuus. Pinnalle nousseet miinat tuhotaan ampumalla. Osuminen keinuvasta aluksesta kelluvaan miinaan ei suinkaan ole helppo tehtävä. Paras tuhoamistapa on osua miinan vesirajaan, jolloin miina saadessaan tarpeeksi reikiä vajoaa räjähtämättä. Näin ei kuitenkaan aina satu käymään, vaan miina räjähtää sarveen osuneessa ammuksessa. Tässä tuossa paljon ja kalalokeilla on helppo saada. Myös miinanraivaja käyttää tilaisuutta hyväkseen ja nostaa itselleen ahdin asukkeen ruokavalionsa vaihteluksi. Tässä komea merilohi, jota kiireen lomassa ihaillaan. Lähettyvillä on paljon miinoja. Sarjalaukaukset, tarkka tähtäys ja räjähdykset vaihtelevat. On selvää, että kirpalevaara tässä työssä on olemassa. Thank you.
kylmäveriset miinanraivaajat vaihtavat mielipiteitä jännittävän matkan kohokohti. Kulkuväyliltä odotetaan uutta, turvallisempaa aitotautta rauhaa rakastaville merenkulkijoille, kaupan ja hyvinvoinnin sanansaattajille.